Ja tämä New Yorkissa syntynyt todella mainio hammasmainos ja hymyn osaaja, joka lyhytohjelmassa monesti on loistanut, mutta sitten pahanpäiväisesti pudonnut vapaaluisteluosuudessa. Häntäkin valmentaa Viktor Petrenko. 7. viime EM-kisoissa, 10. maailmanmestaruuskilpailuissa ja hänellä Carlos Almarnan Histori d'Amouria musiikkina. Ja hän aloittaa tuon nurinpäin hyppelyn kolmoisklutsista kaksoistulppiin niin, että se näyttää aika kummalliselta, kun tästä kulmasta häntä katselee. Kolmoisflippi. Edelleen tämä hänen kiertosuuntansa on päinvastainen kuin muilla kilpailijoilla. Ja kaikki hypyt yhteen pötköön peräkkäin siihen. Hyvä, hyvä on Silvia Fontaine.